pukkasin tuon raisun tuohon pihalle. Pihalle, kun tuota pitäisi vähän hallia. Hallia tuota järjestellä sen verran, että saisi tuon traktorin taas sinne mahtua. Hyvin. Tästähän mun piti tehdä semmonen ajofilmi. Joku sitä kyseli, niin olisikohan nyt sen aika sitten. Starttaa. Kana auki. Kokeillaan ensin ilman ryyppyä. Ei. Panemme ryypyn. Siinä se nyt on. Kyllä se tuota niin skulaapi. Ei sillä ole ajettu. Se oli tarkoitus tänä kesänä rekisteröidä, mutta ei ole kerta kaikkiaan kerennyt semmoista. Ja sitten yksi mikä, niin siinä ei ole valot toimi. En tiedä. Välillä toimii, välillä ei. Sillä on joku kosketushäiriö. Juu, nyt ei tullut tämän pidempään filmiä raisusta. Tämmönen se nyt kuitenkin on. Pölyssä se alkaa olla jo tässä sahauspölyssä, kun täällä on tullut sahattua. Mutta muuten on kyllä ihan siisti. Palailemme, morjes.